Korvessa Kuorevedellä, jossa ei ole peltoja eikä asutusta ja erämaan tuntua häiritsevät vain metsäautotiet, juostaan Kotvan kuluttua alkava suunnistuksen vuotuinen suurtapahtuma 30. Jukolan viesti, yösuunnistuskilpailu 7 veljeksen joukkueen. 3 vuoden mittaiset valmistelutyöt, joissa on ollut mukana sadoittain uutteria suunnistuskärpäsen puremia naisia ja miehiä, ovat huipentuneet siihen, että tähän viestitapahtumaan on tullut mukaan ennätyksellisesti 4532 suunnistajaa. Suunnistus on hieno urheilu ja liikuntalaji, mikä kerää kiehtovaan ilmapiiriinsä paitsi kilpailevia suunnistajia, myös perheenjäseniä ja muita hyviä ystäviä ja pihkan tuoksusta pitäviä. Tänne suunnistusmaisemaan tullaan omat teltat ja eväät mukana. Täällä lähestytään luontoa, lepuutetaan hermoja, rentoudutaan, tavataan tuttavia, uusia ystävyyssiteitä solmitaan ja ollaan luonnonläheisellä mielellä. Tällaisen miljöön keskeinen tapahtuma on Jukolan 30. viesti, jonka yhteydessä myös itse 7 veljeksen vaiheita seuraillaan. Ratamestari Alpo Nisula on uhrannut 1000 tuntia tämän kartan laatimiseen. Kerropa hieman lähemmin tästä Jukolan viestin maastosta. Jukolan viestin tämänkertainen maasto on normaalia rankempi. Verrattuna viimevuotiseen esimerkiksi, niin uskon, että tällä kertaa maastossa viivytään paljon kauemmin, ehkä noin tuntia kauemmin tällä reitillä. Radan yhteismitta on 76,5 kilometriä ja osuuksien pituudet vaihtelevat 7,5–13,8 kilometriä. Maastossa on paljon korkeuseroja. Noin 30–40 metrin mäkiä on jatkuvasti, niitä joudutaan menemään ylös ja alas. Entä muuten minkälaista maastopohjaa on? Ryteikköäkö? Maastopohja on pohjoishämäläistä, huonopohjaista, kivikkopohjaista ja nämä vihreät alueet täällä ja täällä ovat erittäin huonoa ja tiheätä maastoa. Kello on hieman vajaa 22. Suihkuhävittäjän moottorin merkkiujelus taukoaa kohta ja sitten jysähtää. Ja nyt vyöryy tuolta 546 Jukolan viestin ensimmäistä viestinviejää pitkin Impivaaran polkua. Ahdista näyttää olevan ja siinä taistellaan kuin Jukolassa veljekset konsanaan. Edessä näillä suunnistajilla on noin 12 kilometrin mittainen maasto-osuus, jossa rasteja 10. Taival on raskas, matkalla on muutama hyvä reitinvalintaväli ja lopussa parikin kompastuspaikkaa. Ensimmäisellä ja toisella osuudella, kuten myös 4. ja 5. käytetään niin kutsuttua farsta-menetelmää, jotta vältyttäisiin peesauksilta. Ensimmäinen vaihto. Johdossa Ruotsin Cheers UK:n Kent Fransson. Simpelen urheilijat numero 38 Jorma Karvonen toisena. Järvenpään Palo on 45. Liedon Parma 132. Kun toiset viestinviejät olivat metsässä, niin sade yllätti. Vaihtoon tultaessa Jari Männistö oli nostanut Kurikan ryhdin ykköseksi, Norjan Löötten toisena ja Järvenpään Palo kivunut nyt 8. Parma 55. Kurikan Juha Mieto sanoi ennen 3. osuudelleen lähtöään, että kunto on ainakin niin kova, ettei eksymähän pääse. Mutta Mietaan meno olikin niin vakuuttava, että vaihtoon tultaessa Kurikan ryhti johti edelleen. Skarpneks oli nyt toisena ja Järvenpään Palo 8, mutta vain 27 sekuntia johtavasta Kurikasta jäljessä. Liedon Parmakin astui vakavasti kuvioihin mukaan. Se oli nyt 26. ja aikaeroa kärkeen runsas minuutti. 4. osuudella Angelniemi siirtyi johtoon. Liedon Parma oli nyt 5. ja Järvenpään Palo 9. 5. osuus oli ryteikköä, pehmeätä suota, risuja ja mäkiä. Me menimme kameran kanssa maastoon aamuyöstä. On aamuvarhainen kello 3.52 ja me olemme rastilla, joka on hajontarasti, joten tälle rastille tulevat juoksijat eivät välttämättä ole johdossa. Vaihtopaikalle tultaessa Järvenpään Palo johti 1 sekunnilla Liedon Parmaan nähden.
Jukola Viestistä oli muodostumassa 2 kauppa. 6. osuus oli lyhin ja helpoin, 7,5 kilometriä ja 8 rastia. Palon Pentti Jauhiainen ja Parman Timo Peltola koikkelehtivät kuin hirvet ja ratamestarin ihanajasta oltiin edellä jo toistakymmentä minuuttia, kun ankkurit päästettiin irti. Numero 4 Järvenpään Markku Salminen lähtee 5 sekuntia ennen Liedon Parman Tuomo Peltolaa. 3. Kankaanpään suunnistajien numero 51 ankkuri Pentti Hämäläinen pääsi metsään vasta 13 minuutin taka-ajoasemassa. Järvenpään Palon ankkuri Markku Salminen maalissa nyt iloisena hymyillen ja Jukolan Viesti on sitten maalissa. Ja tässä Järvenpään Palon onnea syystäkin. Ja sitten tulee Tuomo Peltola. Tuomo Peltola ehti livahtaa tuohon Järvenpään Palon joukkoon ja näin Liedon Parma jäi hopealle. 3. kiri Ludvika, Ruotsin maajoukkueen kapteeni Rolf Jakobsson, vihreä paita numero 7 rinnassa. Ja tässä 4. sijoittuu Angelniemen ankkurit Jussi Salusvuori numero 15. Tampereen yritys Kimmo Rauhamäki tulee 5. 6. Ikalisten nouseva voima numero 14 Osmo Siveen, sitten Norjan Löötten ja 8. Gustavsberg.